Joo, nyt mä näytän ton Potismon tutoriaalin, koska multa on kysytty, että miten sä oot saanut Potismon tonne chattiin, niin nyt mä näytän, miten mä oon saanut sen. Mennään eka tämmösen Potismon sivulle. Tässä Potismo Cross Platform, Chatbot for Twitch, Mixer, YouTube, Discord. Mennään sinne. Ja sitten täällä tulee niinku, mihin sä haluat, vaikka haluatko sä Twitchiin sun Potismolla, Mixeriin, Discordiin vai YouTubeen. Mä valitsen tämän YouTubeen tästä. Niin sitä pyytää lupaa niinku, että millä tilillä sallis se. Ja sitten täällä tulee tämmönen juttu. Ja sitten täällä on commentsit. Niinku täällä mulla on vaikka huutomerkki Donate. Tuossa CreateNF, niin siitä voi tehdä niinku semmoisen niinku ton niinku mitä se sanoo sieltä chatissa, kun vaikka painat ton Create. Tohon kirjoitat sen huutomerkki vaikka joku vaikka moi. Niin sitten jos sä haluat vaikka, että mitä se sanoo siinä sitten, niin kirjoit tähän sen, mitä vaikka, että se sanoo vaikka moi kaikille. Niin. Se tässä, ja sitten tähän vielä se moi. Niin sitten tässä se niin kuin on oikein, että tällei sitten. Niin. Muita en tarvitse laittaa näistä. Niin. Ja sitten painetaan save, niin sitten se tulee tuohon noin. Ja sitten sulla on se. Siinä. Mulla on itellä tämmönen modipelejä perjantaina. Donate. Voit donata tästä. Siinä linkki. Ja sitten täällä on kaikkia tämmösiä kiveveitä. Jotain tämmösiä juttuja. Muista painaa likeä tälle videolle, jos pidit tästä ja haluat jotain tämmösiä tutoriaaleja lisää. Mut se ois sitten moi moi.